puhemies! Oppositio meuhkaa ja syyttää hallitusta ja erityisesti erinomaista työministeri Lindströmiä mukaan huonosti hoidetusta työllisyyspolitiikasta. Muistellaanpa hieman mitä nykyiset oppositiopuolueet tekivät viime kaudella hallituksessa ollessaan. SDP kantoi jatkuvasti huolta vain työperäisen maahanmuuton lisäämisestä. No nyt teillä on niitä kaipaamianne maahanmuuttajia, mutta heidän työperäisyydestään en sitten ole ihan sata varmaa. Vihreät kantoivat huolta vain sammakoista ja soista. Ei kiinnostanut työttömien suuri lukumäärä, ei kiinnostanut sairaiden, eläkeläisten eikä opiskelijoiden tulevaisuus ja elinolot. Perussuomalaisten kantaessa huolta maahanmuuttajista ja heidän työllistämisestään, koska omatkin kansalaisemme olivat vailla töitä, niin vasemmistoliitosta huudettiin. Perussuomalaiset näkevät vain mörköjä. Nyt teillä on niitä mörköjä. Mutta nyt minä annan kuitenkin puheenvuoron edustaja Satoselle tässä vaiheessa.